Pesä on käsi- ja taideteollisuusalan tuotteita valmistava ja myyvä 7-jäseninen osuuskunta. Tuulenpesän kotipesä, myymälä ja paja ovat idyllisessä Port Arthurissa, jossa myös osuuskunnan 4 jäsenellä on työhuone. Mutta mistä idea ja rohkeus osuuskunnan perustamiseen? No se on oikeastaan lähtenyt, tai yleensä tämmöisen yhteiseen toimintaan on lähtenyt jo meidän opiskeluajoilta. Eli me ollaan valmistuttu jo Yli 10 vuotta sitten, reilusti yli 10 vuotta sitten Tammelan käsi- ja taideteollisuusoppilaitoksesta. Ja sieltä lähdimme yhdessä työharjoitteluun Tallinnaan. Ja siellä oli niin ihania paikkoja, missä ihmiset työskentelivät ja pystyivät niin kuin vierailemaan niissä työpajoissa. Ja oli just tämmöisiä yhteistyöpajoja. Se oli varmaan se lähtökohta. Ja itse asiassa meistä molemmat on kyllä myöskin osuuskunta Prinkkalan Outolinnun perustajajäseniä, eli se osuuskuntatoiminta on tuttua. Mutta tämä on herkullinen konsepti, eli meillä on tosiaan yhdistetty tähän työtilat, myymälä ja koulutustila, mikä on ollut se, mitä me ollaan haaveiltu oikeastaan aina. Miksi tänne Portsaan? No Portsa on molempien meidän kotien ihan lähellä ja mun koti varsinkin niin on ihan tuossa kivenheiton päässä, että olkkarin ikkunasta näkyy tämä puoti. Ja mulla on tässä kouluun menevä pikkupoika, niin mä oon todella onnellisessa asemassa, että hän voi tulla suoraan tänne, kun äiti on täällä töissä. Tänään vietetään avajaisia, mutta jo ennakkoon olette saaneet valtavan positiivisen vastaanoton. Onko ajassa nyt jotakin semmoista, että se suosii käsityöläisiä? Kyllä mä uskon. Sanotaan, että taantumahan yleensä aina kuitenkin nostaa tietyllä tavalla sen kädentaidot ja varsinkin sen tekemisen. Että tässäkin tämä varmaan tämä meidän konsepti myöskin nostattaa sitä, eli koska tämä ei ole pelkkä myymälä tai pelkkä työhuone tai pelkkä koulutustila, vaan tämä on sitä kaikkea. Eli tämä on aika laaja konsepti. Mä luulen, että se on yksi syy, mikä tekee. Ja ehkä myöskin se meidän oma innostus, että tämä on ollut jotenkin niin suuri juttu meille henkilökohtaisesti koko tälle porukalle. Mä luulen, että se kanssa luo sitä hyvää lähtöä. Ja sitten on helposti lähestyttävä, että on sellainen pieni ja tämä sopii tänne puutaloidyllin keskelle. Meillä on 6-8 hengelle nämä kurssit suunniteltu ja se on tarkoitus, että se on semmoista vähän niin kuin olohuone-olemista, että siellä opetetaan, jutellaan, vietetään aikaa. Meillä on tarjolla aina lounas- tai kahvit kursseilla, eli semmoista hyvän olon kurssitusta. Te olette molemmat keramikkoja, mutta tässä joukossa on monia muitakin kädentaitajia. Kyllä, meidän joukosta löytää hyvin laaja kirjo käsityöläisiä, että kalligrafia ja taidemaalaria, ja meillä molemmillakin on muutkin ammatit, että kuvataiteilijan koulutusta ja puusepän koulutusta. Että tästä löytyy todella hyvin laaja kirjo ihmisiä. Ennakkotietojen mukaan teillä on valtavasti kurssitoimintaa ja kurssitoiminta on erittäin suosittua. Minkälaisia kursseja järjestätte? No nyt ensi alkuun me ollaan kasattu tämmöinen laaja, hyvin eri tekniikoilla tapahtuva kurssitarjonta, eli meille tulee ikonimaalausta, teepannun tekoa, kukkopilli, peilintuunaus ja sitten yrtti kautta kukkapenkkien nimikyltit. Ja sitten meille tulee tosiaan Portsa-markkinoiden yhteyteen tulee tämmöinen ihan avoin työpajatoiminta, jonne kaikki on tervetulleita osallistumaan. Eli aina sen mukaan, mitä tänne mahtuu kerralla tekemään. Eli teemme siellä kierrätysmateriaaleista koruja ja sitten tuunataan tämmöisiä pieniä pahvirasioita. Teitä on nyt 7. Kun tämä tästä lähtee lentoon, niin voisiko kuvitella, että osuuskunta laajenisi ja mukaan tulisi joitakin muitakin kädentaitajia? Mä uskon, että pyritään pitämään ihan kohtalaisen pienenä ihan tietysti näiden tilojenkin vuoksi, mutta en ollenkaan pitäisi mahdottomana, että tästä laajenisi. Että näissä tiloissa itse toiminta ei pysty hirveästi laajentumaan, mutta eihän sitä tiedä, että joskus kun ollaan niin pitkään toimittu, niin olisi esimerkiksi joku sivutoimipiste tai tämmöinen, ettei se mahdotonta. Sanoitte, että kumpikin olette Outolinnun perustajajäseniä.
Miten Outolinnun historia vaikutti tähän? Antoiko se potkua? Joo, oli hirveän paljon helpompi lähteä tähän, ettei ollut sillä mitään uhkakuvia eikä mitään pelkoja niin kuin perustaa tätä, vaan niin kuin, kun tämä tila löytyi, niin sitten oli vaan ihan itsestään selvää, että nyt perustetaan uusi osuuskunta tätä varten ja lähdetään takomaan. Elääkö käsityöläisenä Suomessa? Käsityöläisenä elää, kyllä, mutta sanotaan, että käsityöllä ei välttämättä ihan suoranaisesti elää. Eli aika suuri osa, siis onhan niitä, jotka elää, mutta aika suuri osa käsityöläistä tekee juuri jotain muita töitä. Eli aika usein kouluttaa, opettaa ihmisiä. Että se on yksi esimerkiksi meidän molempien pääasiallinen toimeentulolähde on opetustoiminta. Puhuttiin kursseista. En huomannut katsoa, minkälainen kynnys tänne tiloihin on, mutta kenelle kurssit on tarkoitettu? Ihan vasta-alkajille, kuka vaan, joka on kiinnostunut kädentaidoista. Siis kaikki kurssit on räätälöity sillä lailla, että vaikka tulisi tekemään teepannua, niin ihan varmasti sen saa valmiina toimivana kotiin sitten, kun kurssi on ohi. Mikä on Tuulenpesän vahvuus? Mä luulen, että ihmiset ja naisenergia. Eli, ja tämä paikkasijainti, kaikki se. Ja varmaan, minkä mä aikaisemmin mainitsin, niin se meidän innostus on että se on yksi, mikä on meidän vahvuus. Ja pitkä historia siis opetusalalla ja sitten osuuskuntatoiminnassa helpottaa varmasti. Osuuskunnan muodostavat keraamikot Jonna Oksanen ja Anu Nurminoro, uniikkikorutaiteilija Teija Lauronen, kuvataiteilijat Pia Lintunen ja Milla Karppinen sekä kalligraafikeraamikko Elina Kuusisto ja puuseppä Rauno Leinonen. Portsan katumarkkinoiden aikana sunnuntaina 17. päivänä toukokuuta ovat Tuulenpesän ovet avoinna ja yleisöllä on mahdollisuus osallistua myös työpajatoimintaan.